Teemu Japusson uuden järjestön valmistelussa puhutaan nyt ohjelmista. Miten ohjelmien sisältö ja tekemiset tullaan päättämään? Ohjelmat, niiden pääsisällöt, päätavoitteet tullaan esittelemään Turussa strategiapäivillä marras-joulukuun vaihteessa. Ja siellä käydään isot linjaavat keskustelut siitä, että mitä ohjelmia lähdetään tekemään ja mitä tavoitteita niille asetetaan. Varsinaisesti sitten näiden ohjelmien konkreettiset toimenpiteet ja roolitukset toimenpiteiden toteuttamiseksi, niin ne tehdään yhdessä laajalla prosessilla ensi keväänä. Mika Sulin, olet ollut Olympiakomitean pääsihteerinä nyt 2 viikkoa. Miltä sinusta näyttää yhteistyön tekeminen uuden järjestön kanssa eri ohjelmien toteuttamisessa? No ihan ensimmäisenä, niin mä olen ollut vasta 2,5 viikkoa tässä, mutta tämä lähtö on ollut ihan loistava. Eli otettu avoimesti vastaan. Meillä on yhteisiä kokouksia, mitkä on pidetty hyvin lyhyenä, missä niin vuorovaikutus säilyy. Eli mitä ollaan kumpikin tekemässä ja tehdään yhdessä, ja siitä on sovittu nyt askelmerkit. Eli on hyvin sujuva ja semmoinen luontainen lähtö ollut, ja ihan korkean tasolle, mitä tullaan tekemään, eikä mitään höpinöitä, joita saadaanko toteuttaa vai ei, vaan ihan tiettyä roadmapia rakentamassa. Ja mun mielestä alku, mitä heidän kanssaan on tehty, ja hyvin valmisteluasioita, hyvin niin kuin yhdessä on ollut helppo niin kun alkaa molempien osapuolen keskustelemaan, niin tämä on ollut hyvä startti. Viime päivinä on puhuttu yhteistyön tekemisestä ja urheilun arvostuksesta. Miten näihin saadaan oikeasti muutosta? Meidän pitää ottaa ihan uudenlainen otetta arvostuksen nostamiseen. Me ollaan ehkä pidetty sitä liikaa itsestään selvänä. Meidän pitää löytää uusia toimenpiteitä siihen, miten me saadaan suomalaiset käsittämään, kuin hieno asia urheilu on. Ja tähän tekemiseen me tarvitaan kaikkia liikunnan ja urheilun toimijoita. Kyllä se on meidän ihan oman tekemisen kautta. Saadaan katsoa kaikki peiliin tässä, että ei kannata hirveästi syytellä ketään, vaan se meidän pitää muuttaa ja tehdä. Ja siinä meillä on paljon parannettavaa, mutta se meidän täytyy itse ihan tehdä. Siihen pitää tehdä ihan suunnitelma, miten se tullaan tekemään, mutta tekemisen kautta se tulee se asia. Ja kyllä meillä on varmaan liikuttava yksimielisiä mitä asioita ja kriittisiä siitä, mitä ei ole tehty oikein ja mitä pitää parantaa tässä kaiken kaikkiaan. Mutta se ei kuulu yhdelle eikä 2 instanssille, vaan se on koko tämän meidän urheilu parissa etuoikeutettujen ihmisten tehtävä tehdä sitä asiaa. Uusi liikuntajärjestö, Olympiakomitea, molemmat puhuvat uudesta alusta. Miten käytännössä tämä työ jatkuu teidän osaltanne? No, meillä uusi alku virallisesti, uusi liikuntajärjestö aloittaa toimintansa vuoden vaihteessa, mutta me ennakoidaan sitä, että jo tämän vuoden puolella tehdään nämä isot strategiset valinnat. Ja sitten näiden valintojen täytäntöönpanoa, niin niitä valmistellaan hyvällä laajalla yhteisellä prosessilla ensi keväänä. Tässä on nyt kysy strategisista valinnoista, priorisoinnista, uudesta tekemistä, uudesta energiasta ja tavallaan aloittaa niin kuin tekee niitä oikein suuntaisesti niitä asioita. Että meillä on paljon töitä edessä, meillä on paljon mahdollisuuksia. Monta asiaa ratkeaa pienemmällä energialla tekemisellä, yhteistyöllä, päällekkäisyyksien poistamisella, mutta on sitten isoja asioita, mitä niin kuin firmoissakin pitää strategiat viedä läpi, että saadaan kaikki mukaan ja oikein suuntaiseksi ihan siihen viimeiseen valmentaja-urheilijapariin tai lähipiiriin tuolla kentällä. Sehän tässä on se ihan ydinjuttu.